Nyt on äänestetty, äänet on laskettu ja uudet aluevaltuutetut ovat selvillä. Mutta mitä tapahtuu seuraavaksi? Juuri olleissa aluevaaleissa valittiin valtuutetut aluevaltuustoihin. Nämä valtuustot vastaavat yhdistä hyvinvointialueesta, kuten näin tamperelaista näkökulmasta Pirkanmaasta. Valtuutetut päättävät esimerkiksi hyvinvointialueen terveydenhuollon ja pelastustoimen järjestämisestä. Valtuutetut perehdytetään toukokuussa hyvinvointialueen asioihin ja käyttämään erilaisia sähköisiä alustoja. Ensimmäistä kertaa aluevaltuustot kokoustavat kesäkuun alussa. Tällöin valitaan aluehallitus, hyvinvointialueen johtaja ja muut toimielimet. Aluevaltuustot toimivat seuraavan 4 vuoden ajan ja kokoustavat noin kerran kuukaudessa. Päätöksentekoa voi seurata oman hyvinvointialueen nettisivuilta.